Pitäis olla joku suomenkielinen kaksosainen niinku Heppu Normaali ja Pelle Miljoona. Kalle Päätalo! Eikös tuo satana oo suomea ja siinä on kaks sanaa, että häh vaan vittu itelles. Noni. Aakat vittu tulee, vittu aakat menee, mutta vittu rock and roll forever, man. Mä oon huuda jee. Jee. Ei kun se mikki. Patusia, mutta teet meistä vielä tähti. Oi vittu Leijoni, ties mikä on opportunisti. Olisiko joku nisäkäs Australiasta?